Musiikille ei välttämättä voi muuttaa koko maailmaa, mutta ainakin yhden tai useamman ihmisen maailman sillä voi muuttaa. Dingo muutti 80-luvulla aika monen teinitytön elämän ja koko suomalaisen musiikkikulttuurin. Joo, se on ihan totta. Tuskin aikaisemmin esimerkiksi on tarvinnut porata hengitysreikiä kuljetuskoteloihin, mutta Dingon kanssa oli vähän pakko, koska äijät salakuljetettiin tuollaisilla koteloilla keikoille, kun muuten se oli täysin mahdotonta, kun fanit piirittiin niin järjettömästi keikkabussiin. Ja ilmeisesti ne hengitysreijät oli riittävän isot, koska Dingo on edelleen hengissä. Tosin ei ihan alkuperäismiehityksessä, mutta kuitenkin. Eli Dingo! Ja minä seison tässä, kun ovet
muistoissa tapahtuu. Tätä saarta asutin kookospuun juurella, hulun paperit risaisessa taskussa. En muista nimeäni, muistan vain joku särki sydämen. Perjantai, nämä laulut on kaikuja saarella. Kukaan kuule vain ei vasta rannalta. Sinun suunnelmastasi tiesin, tämä olisi hyvästi. Jouduin tuuliajolle, ajauduin tälle pienelle saarelle. Murtunut sydän lyö sinulle, kun vietän yksin tän yön. Tähdet taivasta koristaa, jotkut saavat edelleen terästä taittaa. Perjantai, nämä laulut on kaikuja saarella. Kukaan kuule vain ei vasta rannalta. Perjantai, tää
asutin kookospuun juurella. Mulun paperi risaisessa taskussa. En muista nimeäni, muistan vain joku särki sydämeni. Perjantai, nämä laulut on kaikuja saarella. Kukaan kuulee paineimasta rannalta. Perjantai, täällä päivästä toiseen vanhemmin. Syytin sinua aina odottaen. Perjantai. Olis kiva saada tuota vettä vähän tännekin. Okei. Näyttää jälleen niinku siltä, että tulos ihan mahtavat kelit ja juhannussysteemit. Ja eri toten niinku jengi, joka on ihan huikea. Hei, antakaa aplodit tässä vaiheessa itsellenne. Noniin, Dingo. Keikalla ja vähän uusitulla kokoonpanolla, ihan niin kuin alkuperäisestä kokoonpanosta ei ole kysymys. Minkä takia nyt Dingo esiintyy te kaksi ja sitten loput kavereita, jotka ei ole aikaisemmin Dingossa ollut soittamassa? No ensinnäkin niin kuin musiikin tähden, että se on 20 vuotta takana ja nähtiin tuikin tarpeelliseksi niin kuin vähintään niin kuin, että tämmöisen sydämen jälkeen. Niin kuin, että Tehdään systeemit kokoonpano. On vähän muuttunut. Tää nyt kutsutaan niinku kiertoja kokoonpanoksi tätä juttua. Onks olemassa jotain tämmöstä henkilöä, jonka varassa Dingo on? Onks esimerkiksi neuman niin, että jos sä oot lavalla, niin se on aina Dingo, huolimatta siitä, että ketään muita on lavalla samaan aikaan? No joo. Ei välttämättä, mutta sanotaan näin, että hyvä kun meitä on kaksi orkkista, niin se nyt on tarpeeksi vahva kantamaa juttu. Joskin me ollaan kyllä aika tarkkoja kyllä oltu siitä, miten tätä juttua sitten on rakennettu ja miten kuka ihan mitäkin soittaa noin poispäin. Mutta kyllä se olisi aika turha itsekästä niin kuin väittää, niin kuin, että olisi itse Dingo. Että koen edelleen olevani yksi Dingoista. No sä oot Eve ollut Dingo, sit sä olit välillä niin, että sä et ollut Dingo ainakaan noin niin kuin virallisesti, kun sä et enää ollut bändissä ja lähit itse asiassa aika aikaisessa vaiheessa pois ja nyt sä oot takaisin. Miltä tuntuu olla taas Dingo? Tää on ihan mukavaa. Itse asiassa mä erosin bändistä 20 vuotta sitten juhannuksena ja toivotaan, että historia ei toista itseä, että me tehdään tämänkin keikan jälkeen vielä keikkoja. Että toi. Tosi mukavalta. Biisithän on hyviä, biisit elää edelleen ja ihan se sama tunnelma. Ja niin kuin sanottu, niin nyt kun aina kun kokoonpano uudistuu, niin aina saadaan jotain uutta myöskin aikaiseksi. Ja
ihan hyvä meininki. Sä lähit silloin tosiaan melkein heti Dingon alussa pois bändistä ja seurasit tavallaan niin kuin ulkopuolelta sitä, minkälaista oli esimerkiksi Dingon hysteria. Miltä se sun silmin näytti ja kuinka paljon sun mielestä Dingo muutti silloin reilu 10 vuotta sitten, 15 vuotta sitten suomalaista musiikkikulttuuria? No muutti siitä tosi paljon ja se, että silloin kun mä lähdin, niin mä tietysti kaikki kuvittelin, että nyt se huippu on saavutettu, mutta todellisuudessa niin se huippuhan oli vasta niin kuin jossain vuoden päästä. Ja mutta siinähän kävi niin onnekkaasti, että mähän sain soolourani puolen vuotta sen jälkeen heti käyntiin ja me oltiin rundilla samoihin aikoihin, eri ladoissa vaan. Ja ihan sama meininki meillä oli molemmissa ladoissa, että siellä oli tupa täynnä ihmisiä ja hysteria. No nyt Dingo tosiaan tekee taas keikkoja. Miltä se nyt tuntuu nousta lavalle, kun kumminkin 20 vuotta on sit bändin perustamisesta aikaa? Huikee. Se on... Pitää muistaa niinku sellainen asia, että niinku tästä on musiikista kysymys. Et se on, minkä mä kaikit jo sanonut 20 vuotta sitten, kun ymmärsin niinku ne tiet, että tässä tapahtuu jotain ja ensimmäinen single, ja breikattiin tavallaan läpi. Mutta sanon, että niinku musiikista on kysymys ja kaikki muut tulee tavallaan niinku siinä oheisjuttuna. Hyvä, ollaan säilytty suurin piirtein kuosissa vielä ja parta vähän kasvaa naamaa ja mitä siinä, sehän tästä on kysymys, mutta se on hieno vetää, niin kuin Eva tuossa sanoi, niin kuin näitä biisejä bändin kanssa ja hyvät energiat ja fibat, niin kuin muuta voi, tämä on niin kuin pelaisi ykkösketjussa. Säkin haluut elää rennommin. Ei mennä enää luontoon asumaan juhannuksena. Me viedään kukat veljesi haunalle meren tulluvaan. Ei kaikki juhannus tansseihin ja joku marturi ja metsäraita on saanut liikeissä tietenkin. Ja metsit kaadettu kuin vanhan aikaan. Tango merellä
ole hampaansa näyttänyt ja valkoisen miehen kohtuunsa kätkenyt. Kun kuuma hiekka varpaita Sama tyttö on uskonut,
aivot vain yksinään kantaen, palan peliä virheistä liitelleen. On tyhjentynyt estraalimme, on ihmiset jättäneet harkaan tökilleen. Takan huoneessa on vain kilmaihe, joka laitunen maskara kasvoillaan, ja kurista päätänsä pahoillaan. Ja show vain jatkaa kulkuaan, hän on nakkatakkinen tyttö. Sama tyttö on äänelmätin, nakkatakkinen tyttö. Sama tyttö on uskoon pikku, siin hän on. Sama tyttö on nähnyt helvetin, nahkatankkinen tyttö. Sama tyttö on uskonut ihmisiin, hän on nahkatankkinen tyttö. Sama tyttö on nähnyt helvetin. Hän on nahkatankkinen tyttö. Sama tyttö on nähnyt helvetin, nahkatankkinen tyttö. Sama tyttö on uskonut ihmisiin, hän on nahkatankkinen tyttö. Sama tyttö on nahkatakkinen tyttö, sama tyttö on uskonut ihmisiin. Kiitos. Kaipaus repii heikko, rintaa, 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 rintaa.
päässä sellissä riutuu särkyneet sydämeen. Mä kanssas rakastelen taas ja taas ja taas ja taas. Mä ristikon taakse heitän avaimen. Nyt kun te vedätte Dingon biisejä, niin ne on kappaleita, jotka on iskostunut suomalaisten tämmöisen kollektiivisen tajuntaan ja aika moni varmaan osaa ne kappaleet ulkoa. Kuinka tavallaan kunnioittava sitä pitää olla sille jonkun tietyn biisin alkuperäisversiolle nyt kun niitä samoja biisejä vedetään keikalla? No tietysti me pyritään esittämään ne biisit just sellaisina kuin ne on, että en tiedä, ei siinä ole oikeastaan mitään syytä, miksi niitä pitäisi lähteä uudelleen sovittamaan. Ne biisit on sellaisena, mitä ne on, ja ne on onnistuneita sovituksia niissä biiseissä. Että tässä ei ole oikeastaan sellaisessa kysymys, että me oltaisiin lähdetty niin kuin kauhean tietoisesti hakemaan jotain uutta moodia tuohon juttuun ja sovittaa tuota genreä jotenkin toisen näköiseksi. Että mä halutaan, että se biisi kuulostaa just sellaisen, kun se on aina ollut, ja mä uskon, että jengi semmoisena se haluaa kuulla. Nyt kun te soitatte biisiä lavalla, niin siellä on ihan varmaan yleisössä ihmisiä, jotka dikkas Dingoa silloin 20 vuotta sitten, mutta siellä on myös ihmisiä, jotka on syntynyt silloin 20 vuotta sitten. Miltä se tuntuu vetä ja onko siellä ihmisiä, jotka näitä nuorempia, jotka dikkaa samoista biiseistä kuin oma äiti? Joo, ja hyvä, että se on mennyt äidin mainossa niin kuin ihan oikeasti. Moni on tullut sanomaan, että kyllä kehtoa keinuttaessa niin kun on kuunneltu näitä ralleja. Loistava juttu siis. On se ihan mieletöntä. Mehän ollaan täysin etuoikeutettuja siinä mielessä, jos miettii, että 20 vuotta vanhoja bändejä Suomessa on aika vähän, jotka toimii. Että ne on tässä kädessä varmaan ne bändit. Kuinka nastaa se on, kun voi 20 vuoden jälkeen vielä niin kun nousta lauteelle ja soittaa ne biisit. Karkurin ja elämä on helppo.
Siinä oli Dingo uusituskokoonpanossa ja Noimahan oli kuin uusi mies, eli Nyman. Jätkä heittää ehkä maailman huonoimmat vitsit. Tomi pois TV:stä ry. Heti.